Jakke, Suomi-verkkarit päällä, Puola vastassa Davis Cupissa viikonloppuna. Minkälaiset fiilikset? No aina fiilikset on tosi korkealla, kun on maaotteluviikko. Mä oon ensimmäisen kerran taisi olla osa joukkuetta ja pääsin silloin heti pelaamaankin vuonna 1999. Ja siitä asti on aina terveenä ollut mukana. Ja kyllä nämä on aina merkinnyt mulle paljon, että mä oon luonteeltani enemmän joukkuepelaaja muutenkin. Ja tällä yksilöurheilijana niin on hienoa olla osa joukkuetta ja rakentaa sitä joukkuehenkeä koko viikko. Ja tietysti vielä konkreettisemmin saa pelata näissä niin Suomelle ja totta kai joukkueelle kuin muuten. Puitteet on nyt ainakin kunnossa. Miltäs Varona-areena kenttänä vaikuttaa? No ihan mahtavaa, että on näitä isoja areenoja niin päässyt kolumaan tuolla 10 vuoden aika maailmalla, mutta harvoin Suomessa pelata näin mahtavissa puitteissa. Että kyllä tässä on semmoisen ison tapahtuman tunnetta ja tosiaan tosi hieno areena, hyvä mallinen ja varmasti sopii tenniksellä. Me ollaan jo aloitettu treenit, niin kenttä toimii kyllä hyvin ja kaikki puitteet niin on ihan viimeisen päälle. Sitten muuta kuin toivotaan porukkaa katsomaan. Kyllä. Ja äänekästä se. Joo. No millainen vastustaja Puola on? Minkälaiset tuntemukset? No meillä oli 2 vuotta sitten, niin meillä oli uskomaton kamppailu ja se meidän onneksi päätyi 3-2 meille kaikkeen tiukkojen vaiheiden jälkeen ja sieltä on tulossa sama kova nelinpelipari niin kuin silloinkin ja itse asiassa just pelasi US Openissa finaalin, niin on vielä sieltä vaan kuuma pari tällä hetkellä, että varmasti tulee olla kova haaste ja tällä hetkellä heidän nimetysjoukkueessa niin ei ole niitä kaksinpelaajia, jotka viimeksi oli ja siellä on ainakin ykkönen Kupot, niin on pahemmin loukkaantunut, ei varmasti tule, että ennen loppuviikkoa niin periaatteessa saa vielä 2 pelaajaa vaihtaa, että torstaina ne lopullisesti sitten nimetään, että jos nämä pysyy, jotka tällä hetkellä on joukkueessa nämä kaksinpelaajat, niin toinen, heidän kakkonen on aika täysin tuntematon mulle ja ykkösen tunne, mutta en ole ikinä kohdannut. No kerro vähän tästä viikosta. Sanoit, että olette aloittanut treenaamaan. Minkälainen viikko tämä muuten on? Tässä on vähän muutakin ohes hässäkkää niin sanotusti kuin treenejä ja pelejä. Joo, no tämä on aika intensiivinen viikko, että kuitenkin samaan aikaan koitetaan rentoutua ja se joukkuehenki nykyään tulee, on niin hyvä porukka kasassa, että sitä ei paljon tarvitse luoda, että se vaan tulee, kun me vietetään aikaa yhdessä. Että me kokoonnutaan yleensä viikkoa ennen, nyt kokoonnuttiin sunnuntaina ensimmäiset treenit, niin maanantai-aamulla. Siinä alkuviikko yleensä treenataan vähän kovempaa, enemmän tennistä, enemmän fysiikkaa ja sitten kohti viikonloppua niin harjoitellaan vähemmän ja yritetään levätä ja ladata niin henkisiä kuin fyysisiä akkuja ja sitten se on todella intensiivinen viikonloppu niin niille, jotka on kentällä ja niin myös ne, jotka istuu penkillä. Että ainakin mulle niin joskus tuntuu, että se on helpompaa olla kentällä, kun tietää ainakin mitä tapahtuu. Ja sitten kun on siellä, kun elää niin vahvasti mukana, niin se on myös aika rankkaa olla siinä penkillä. Sykkeet on korkealla sielläkin. No niin sanoit, että ladataan henkisesti ja fyysisesti. Mitä käytännössä, minkälaista huoltamista se on? Syömiset, juomiset, lepo? No täällä on siis kaikki pitää olla oikeassa suhteessa, että pitää suunnitella usein jo viimeistään maanantai-aamulla, että miten se viikko rakentuu. Ja niin kuin sanoin, niin se alkuviikko, niin silloin treenataan enemmän ja sitten loppuviikosta ja puolessa viikossa aletaan treenaa vähemmän. Ja koitetaan nukkua tarpeeksi ja syödä hyvin ja kaikki pitää huolehtia ravinnosta ja nesteytyksestä, koska sitten kun viikonloppu tulee, ne jotka pelaa, niin se tulee olla tosi kova pitkiä päiviä ja pelataan paras 5, niin se vaan korostuu, että on nesteytys ja kaikki ravintojutut kunnossa ja energiatasot kohdallaan, koska tämä usein nämä maaottelut vielä, niin niihin jotenkin syttyy erilainen tunneskaala noissa peleissä kuin muissa, niin se ottaa paljon energiaa. Sen huomaa ainakin itse viimeistään sitten maanantai-aamuna, kun on viikkoon takana.